Eikö me tää nyt ojaa, saatana. Testi! Kestäkö pyörävettä? En mä muista nyt. Yrit ojaa sitä ojaa, tai potkuttele sitä ojaa pitkin. Vittu jos mun puoli tippuu ton ojaa. Sieltä tulee mutaa, kato nyt. Kato taakses. Keuli sillä lipalle. Tästä vittu kaatuu. Noniin. Sehän on siellä vaan. Vedetään koko ajan. Helvettiin siellä nyt äkkiä, kun toi yksi mies tulee tuolla. Tai hei, käänsi ympäri se pyörä ja vetää takas. Kato, nyt tulee hienot kumit. Oi vittu. Nyt vedät takas ojaa ja mennään toiseen suuntaan. Vedä vittu takas ojaa ja menoks. Vittu. Tehdään tästä. Sitten mennään ton toiseen ojaan. Se on vähän syvempi. Ei se ole kauhean syvempi, mutta ihan pari sekkaa. Tai pari milliä syvempi. Vestistä. Ja nähdään seuraavassa videossa.